Ilmenee hyvin konkreettisella tavalla täällä sankarihautausmaalla. Me saamme kiittää siitä, että meillä on itsenäinen ja vapaa kotimaa, jossa monet kansalaisjärjestöt voivat toimia. Partioliike muun muassa kasvattaa nuorisoa ottamaan vastuuta yhteisestä isänmaasta, mutta myös kansainvälisyyteen. Me olemme itsenäinen kansa, mutta osa
vapaiden kansojen yhteisöä, ihmiskuntaa. Meillä suomalaisilla on aina ollut paljon annettavaa koko ihmiskunnalle. Ja on tärkeää, että meidän keskeltämme kasvaa nuoria ja aikuisia, jotka voivat ottaa vastaan sen vastuun ja kaikki ne mahdollisuudet, mitä vapaa isänmaa voi ihmiselle tarjota. Suomen tie ei ole ollut helppo tie. Se on vaatinut paljon uhrauksia. Tämä maa on kaunis, mutta myös karu ja vaativa. Suomi on hyvä paikka asua juuri meille, suomalaisille. Rukoilemme. Suuri Jumalamme, kiitämme sinua isänmaasta. Kiitämme vapaudesta ja itsenäisyydestä. Kiitos myös siitä, että pyhä sanasi on jo kauan vaikuttanut keskellämme. Auta meitä säilyttämään kestävät ja muuttumattomat arvot, sanasi ohjeet, ja usko poikaasi Jeesukseen Kristukseen. Tätä rukoilemme hänen nimessään. Aamen. Laulamme tutun virren Malmin kaunis.